törmäsin just siihen kusipäähän. Missä? Täällä Amandassa, se yöpyy täällä. No soitetaan poliisille. Älä nyt hätäile. Sä muistat, mitä me puhuttiin. Jos poliisi saa tietää sun sivutoimesta... Mä hoidan tän, sun ei tarvitse huolehtia. No mitä sä aiot? Mulla on konstini. Se tyyppi on pian historiaa. Niin olen minäkin. Sä teet titteellisuuden viiniesittelijä. Mä haluan sekaantua sun bisneksiin. Hei! Ei voi olla totta. Mä oon etsinyt sua kaikkialta ja nyt sä juokset mun syliin. Et nyt mene minnekään. Sulla on aika paljon selitettävää. Hei! Pysähdy! Kyllä mä sut vielä löydän! Jutteletko sille poikaystävällesi? Mä karistasin mielelläni tämän kylän pölyt jalostani niin nopeasti kuin mahdollista. Tälle on just palauttamassa hoitolasta. Mä puhun sille heti, kun se tulee takas. No hyvä. Saadaan teidänkin viisumit vetämään mahdollisimman pian. Mulla on Sanni tosi tärkeää, että säkin lähet mukaan. Mä rakastan sua. Sanni, oot sä vielä siellä? Joo. Oon. Mäkin rakastan sua, isä. Mut hei, nähdään pian. Okei. Moi. Mistäs nyt on kyse? Mitä mietit? Ei mä oon vaan viime aikoina vähän sekaisin, että mitä mä oikeastaan oon idealle. Tai mitä mä haluan olla. Se mitä sä nyt tollasia pohdit? En mä tiedä. Mä nyt kuitenkin kelasin jatkaa niin kuin ennenkin. Mä oon sille faija sen verran, mitä Petala ja Sanni antaa. Eikä sulta kukaan isyyttä ole kieltämässä. Niin, mä vaan jossain vaiheessa olisin halunnut todistaa se ihan virallisesti, mutta sitten mä tajusin, että ei sillä ole mitään väliä. Mä tiedän kuitenkin itse, että mä oon sen faija ja se riittää mulle. Sä oot sepä, kun sä vähän herkistelet. Tää on vaan taktiikkaa saada sut vähän lämpeä. Ihan turha toivoa noilla jutuilla. Mä ainakin osaan sut nauraa. Sä oot ollut aika hapea viime aikoina. Onko siihen jotain erityistä syytä? Mä törmäsin tänään yhteen tyyppiin. Aha, siis keneen? Sellaisia, joita mä en olisi halunnut nähdä enää ikinä. No jos sä haluat, mä voin kyllä sanoa sille tyypille, että pysyy kaukana susta. Kiva, että on oma henkivartija. Mutta älä huolehdi. Niin se on vaarallinen. Okei. Ja onneksi tarikin nyt on hei sen verran iso, että tuskin sä törmäät siihen uudestaan. Terve! Terve. Tulin tuomaan tän pikku Picasson takas. Brody lähti käymään jossain, mutta ei se varmaan kaukana, että kohta tulee. Kato, mitä piirtin. Onpa hieno talo. Se on auto. Auto niin on. Joo. Moi. Pojan palautus. Ihan hieno säily. Mitäs sä noin hapan oot? Ootko vetänyt sitruunaa vai? Syödäänkö tänäänkin pizzaa? Joo, ihan sama. Kiitos sulle. Juu, ei mitään. Siinähän tää pikkunen menee missä Iljakin. Kato, meitsi alkaa olla aika pro näiden lasten kanssa. Mut, moi moi. No mitäs sulla siinä on? On piirustukset. Mistä sä sait tän? Mä löysin ne. Jaa. No hieno talo oot piirtänyt. Urpo, se on auto. Käännä se toisinpäin. No ei jumalauta. Moi. Kiva, kun tulit käymään. Apukäsistä ei ole koskaan haittaa. No, menisit sä välillä kummisedän sylkkyyn? Te varmaan pärjäätte, jos mä käyn hakemaan juotavaa.
Siis mä niinku tajuun, mä ymmärrän, että jengi näkee siinä miskassa. Sä oot itkenyt tuota koko illan. Sun pitää vaan päästä irti ja siirtyä eteenpäin. Pitäisikö sua vähän lohduttaa? Onks Ilja mun lapsi? No en ikävöi. No mitä nyt? Moikka, iskä. Oot sä menettänyt järkesi ihan lopullisesti? En tietääkseni. Kato. Oliver on piirtänyt talon. Se on auto. Käydäpä toisinpäin. Sä oot kuule avioliittos myöden luovuttanut osuutes Amandasta Akille. En ole. Mä en ikinä luopuisi Amandasta. Tää on mun elämäntyöni. Nee. No siinä tapauksessa sua on kusetettu ja oikein kunnolla.